Siis mä kyllä mietin silleen niin kuin sitä somea, että se mua kauheasti pelottaa ja varsinkin videoita. Mä en kyllä ikinä ainakaan aio tehdä mitään videoita. Ja silleen, että on parempi, ettei naamaansa laita yhtään mihinkään näkyiselle, kun sit kaiken maailman juttuja voi sieltä tietysti tulla. Mä ajattelen, että parempi, että kukaan mun asiakas ei mun naamaa kuitenkaan näkisi missään, kun se on kuitenkin semmoinen juttu, että mä haluan pitää mun naaman silleen niin kuin yksityisasiana, että ei, en haluaisi olla silleen niin kuin asiakkaiden kanssa tekemisissä mieluummin, niin mä vaan sitten verkkokauppaa ja sähköpostilla silleen on yhteydessä ja voi ne tulla joskus käymään, mutta kyllä mä en silleen niin kuin sinne sosiaaliseen mediaan, niin en mä kyllä sinne mä en kyllä niin kuin aikonut lähteä. Että se on semmoinen paikka, että siellä varastetaan kaikki ajatukset ja sinne hakkeroidaan, jos vahingossa ottaa väärän kaveri, niin sitten sinne voidaan niin kuin varastaa sun juttu ja identiteetti ja sitten mä en enää voisi ollakaan blondia. Ja sitten mä en enää tiedä, että mihin mä niin kuin menisin ja kuka mua sitten niin kuin oikein auttaisi ja mitä tässä sitten niin kuin oikein tapahtuisi. Mutta mä kyllä olen ihan varma, että ei kannata niin kuin oikeastaan sinne mennä, koska konsultoinnissa on kuitenkin kyse monesti siitä, että saadaan niin kuin niitä liidejä ja managerointia ja sitten magneetteja ja sitten sitä keissiä saadaan silleen niin kuin eteenpäin. Niin silleen, mutta mä oon hyvä kyllä yleensä konsultoimaan, mutta ei ne yritykset ole siellä somessa, niin ei ne osta meidän palveluita. Niin me myyvään yrityksille, kun ei ne siellä somessa, siellä on vaan ihmisiä, ei siellä yrityksiä ole.